Kukakohan nämä aikoinaan on suunnitellut, siellä Valmetin insinöörit. Keinuva, kiikkuva hamstakkelin päälle. Runko lyhyt ja jäykkä, että siinä ei olisi runkolukkoa tuossa, vaan se on tuo takateli, joka keinuu ainoastaan. Että tehdään tämmönen, että tää on hyvä idea. Niin kyllä ne on niin kuin pitänyt hulluna sitä miestä. Heipä hei! Tuossa on seuraava kohde. 901, ihan ensimmäisiä, onko tää vuodelta 87, jotain sellaista. Ensimmäistä mallia kuitenkin. Nää on legendaarisia koneita. Ulkonäöstä päätellen niin on vähäsen kovia kokenut, tai ollut pitkään ulkosalla, eihän se muuta. Vähän ruostetta ovien pielessä. Leksit vaatii vaihtamista, että hytistä näkee yhtikäs mitään, mutta on sinne esimerkiksi tuo Lokmaksin koura on huomattavasti uudempi, niin se sinne on laitettu. Tähän meidän tehtävä olisi nyt vaihtaa koko hydrauliikan ohjaus. Eli tuo Kurmemme ohjaus, Lokmaksin ohjaus ja sitten totta kai tämä koko rungon ohjaus. Mettäkonemiehelle on ihan tuttua kauraa nämä 901 runkorakenne, mutta mä niinku ihmettelen sitä. Silloin kun ne näitä on suunnitellut 80-luvulla, niin silloin koneet on ollut yhdenmallisia, että niinku jo pelkästään se on ollut outoa, että motolla työskennellään niinku kuormaajan suuntaan tai se niinku moton pääkulkusuunta on sinne kuormaajan suuntaan, että ne on ollut niinku ajokonemallisia nuo mettäkoneet silloin niinku suurimmaksi osaksi. Sitten joku menee ja keksii, että laitetaanpas tuo hytti tuohon kuormaajan kylkeen, laitetaan se 2 sylinterillä tämmöiselle keinuva, kiikkuva hamstakkelin päälle ja runko lyhyt ja jäykkä, että siinä ei olisi runkolukkoa tuossa, vaan se on tuo takateli, joka keinuu ainoastaan. Että tehdään tämmönen, että tää on hyvä idea. Niin kyllä ne on niin kuin pitänyt hulluna sitä miestä. Mutta jälkikäteen sanottuna, niin onhan tää oikeasti menestys ollut. Kun nykypäivänäkin vielä Komatsun motot perustuu ihan tismalleen samaan ajatukseen. Että se hytti tosiaan kulkee tuossa kuormaajan mukana. Parhaimmat ideat on yleensä ne kaikista oudoimmat. Ai. Nonni. Tämmönen hytti. Siinä on vanha Valmetin mittalaite. Puukahvat, jossa on paljon nappuloita. Näitten käyttäjäkunta on, no se on niinku uskontokuntoa lähinnä varmaan, että ne jotka näitä on tykkännyt käyttämään, niin ne ei ole näistä valmiita luopumaan. Ja me voitais pitää nämä. Mutta koska minulle on annettu valta päättää minkälainen tästä koneesta laitetaan sähköjen puolesta, niin minä päätin, että minä otan nämä emekahvat pois ja laitetaan minivivut niiden tilalle. Täällä on hytin takana. Ipsilaatikot löytyy. Ja hirveästi releitä. Tässä on sähkökaava, jota on lukenut 2-3 päivää varmaan. Ja siis releillä, tämmöisen analogielektroniikalla on tehty kaikki tää koneen ohjaus. Ja näissä on vaikka mitä näistä ipseistä kun painelee, niin ajotilaa on, työtila ja ajotila ja vaikka mitä pystyy näitä vaihtelemaan, laittaa runkolukkoja päälle, sun muuta vaihtamaan. Moottoriohjaus, kaasun ohjaushan tässä on sähköisesti ohjattu, joka on 80-lukulaiseen koneeseen uskomattoman hieno juttu. Ja se kaasun ohjauskin on tehty sillä, että siinä on 2 eri tilaa.
työtilassa on koko ajan vakiokaasut tai vakiokierrokset. Ja sitten kun mennään ajotilaan, niin se tiputtaakin kierrokset sitten ottaa tuosta niinku, ajopolkimesta, kaasupolkimesta. Niin kaikki sähköisesti toteutettuja pelkillä releillä. Et siinä jonkun aikaa sai katsella sitä johtosarjaa, että miten ihmeessä siellä menee. Oikeastaan yksi ainut jarru. Tuossa on jarru päällä, nyt jarru on pois päältä. Se nyt ihan väärin katsonut johtosarjoja, niin on ihan sillä fiksusti tehty, että mikä niin kuin turvallisuuden mielessä on fiksua, että silloin kun jarruventtiilistä otetaan virrat pois, niin kone pysähtyy. Eli jarrut menee päälle. Jos virta katkeaa, kone pysähtyy. Se on tärkeää. Täällä. No niin. Täällä meillä on näitä venttiileitä, mitkä meidän pitää ottaa. Tossa on hytin kallistukselle 2 lohkoa ja 1 lohko ohjaukselle. Täällä on ylimääräisiä propoventtiileitä. Huomatkaa, nämä on Monsun Tisonin keloja, yksittäisiä keloja laitettu tommoseen lisälohkoon. Siinä on kierrosukujen ohjausta, tuo taka-akselin lukitusta. Sitten yksi on niin sanottu ryömintäkela, inch nimellä englanniksi. Niin ryömintäkela, jolla säädellään nyt sitä koneen nopeutta. Hydrostaattiin voimansiirto, hydraulisesti toteutettu. Sähköllä ei pystytä tuolla tekemään muuta kuin on-off-kelasta päättämään ajosuunta. Ja kun ajosuunta on valittu, niin ainut millä pystyy sähkössä vaikuttamaan ajonopeuteen on jarruventtiili ja sitten se ryömintäkela. Ja ryömintäkela vielä kaiken kukkuraksi toimii siinä mielessä hassusti nurinkurisesti, että silloin kun ryömintäkelaa laitetaan virtaa, niin vauhti hidastuu. Eli jos halutaan mennä hitaasti, niin konetta vähän niin kuin virralla pidetään kiinni, ettei se vaan pääse lähtemään liian kovaa. En osaa sanoa, mitä tästä vielä tulee. Tässä ollaan vielä jännä ääreillä ihan pelkästään senkin takia, että kone on kokenut kaikenlaista ja tuollahan ei ole siis yhtikäs mitään moottoriohjausta tuolla hytistä enää jäljellä. Tuota löytyy katkaisijat, mistä moottori käynnistetään. Ja sitten kun mä haluan se sammuttaa, niin syöttöpumpun kupeesta pois päätä vivusta. Siinä vaiheessa kun minä olen tuolla hytissä ensimmäisen kerran laitan koneen käyntiin ja laitan sähköjä päälle ja katson, että miten se lähtisi toimimaan. Niin ensinnäkin, jos se ryömintäkela toimii väärinpäin, että silloin kun mulla ryömintäkelaan ei mene virtaan, niin kone liikkuu. Ja mulla on vain ainoastaan yksi jarrunkela siellä. Ja mä en saa konetta sammumaan muuta kuin tästä renkaan vierestä. Niin kyllä mä vähän niin kuin mietin, että siinä saattaa nuo kuuset olla aika lähellä. Sitten kun kone lähtee liikkumaan ja joku on väärin ja vaikka siinähän voi mitä tahansa tapahtua, niin se on äkkiä noiden puitten kyljessä tuo kone ennen kuin tuota hytistä pääsee hyppimään tuohon renkaan alle sammuttamaan tuota konetta. Joo. Ja sitten meillä on tää Lokmaxi täällä. Elikkä Lokmaxin idea on se, että tuo muissa kourissa kiinteä etuterä niin onkin nivelöity ja siinä on anturi. Ja se tunnistaa sillä sen, että kuinka kovasti puuta puristetaan. Liikkuvan terän ansiosta pidetään huoli se, että puuta ei puristeta liian lujasti, ettei rutisteta niin kovasti, että se pysähtyy, vaan otetaan sopivan verran. Ja karsinaterät on muuten ihan täysin jäykät. Eli niissä ei ole mitään paineakkuja, niitä ei puristeta säädettävällä paineella. Melkein kaikissa muissa kourissa niin se on toteutettu paineella, eli siellä on paineen säädin, jolla joko mekaanisesti säädettävä puristuspaine laitetaan perille, tai sitten sähköisesti säädetään puristuspainetta, hydraulikan painetta. Lokmaxipä ei toimi niin, vaan Lokmaxi puristaa aina maksimipaineella puuta, kun tuo yläteräanturi tai kiinteäteräanturi ilmoittaa, että puu ei ole riittävän hyvin hyppysissä, pitää puristaa lisää, niin se aina rutistaa täysillä sen verran, että saatiin riittävä puristus siihen puuhun, ja sen jälkeen terät pysäytetään. Ne on sitten niin kuin ihan jäykät. Totta kai siellä voi sokkiventtiileitä olla, joka estää, että ei sylinterit nurjahda tai jotakin muuta. Mutta semmoiset ei meitä kiinnosta tässä vaiheessa. Meitä kiinnostaa se, miten se toimii, ja se toimii nimenomaan tuolla tavalla. Mun mielestä nerokas ratkaisu. Tuon ansiosta oli iso puu tai pieni puu, niin se pysyy tuossa kourassa. Ei nuo muutkaan kourat huonoja, en mä sitä sano, mutta isot puut painaa paljon, niitä pitää puristaa enemmän. Pienet puut ei paina niin paljon, niitä ei tarvitse puristaa. Lokmaxia ei kiinnosta, koska se ottaa otteen ja se pitää sen kaikella voimallaan puristamatta liikaa.
Niin, nää on kivat nää salvat, josta saata... Oho, yksi salva on jo lähtenyt käve. Nää! Niin tämän me piuhotetaan ja kytketään täysin uusiksi. Täällä ei ole ihan hirveästi tilaa täällä Lokmaksissa. Siinä oli alkuesittely, sitten töihin. No, siinä on nyt puoli päivää asenneltu ja kahvat sain kiinni, näyttö on kiinni, boksit on kiinni sillä tavalla, että päästään kokeilemaan. Ei tule olemaan tänään eikä huomenna valmista, mutta mulla on sen verran kiire, että hakesäili on tuossa noin ja kone on tässä edessä, niin tää pitäisi saada liikkeelle, että pääsee hakettamaan ja se on aika tyhjänä, niin talo kylmenee. Mulla on ollut siinä akut jo jonkun aikaa latingissa, toivotaan, että tarvittaako se ollenkaan. Kahvat säätelin sillä en mistään virroista tiedä mitään. En tiedä liikesuunnista, en oikeastaan sitä, että onko venttiilitkään kytketty oikein. Mutta se ajomuoto, se eniten jännittää, ettei kone lähde itsekseen liikkumaan. Niin minä ajattelin, että virrat on nyt pois päältä hytistä ja jos en ihan väärin kattonut kaaviota, niin tosiaan kun virrat on pois, niin koneessa on jarrut päällä, niin sen ei pitäisi liikkua mihinkään siitä, että mä nyt käynnistän koneen. Jos se lähtee käyntiin. Mikäköhän nappula se oli näistä? No kokeilemaan se. Hei, tuota se lähtee käyntiin. Joo. Pistään, katsotaan miten käy. Vähän on väliä. Kauniisti lähti käyntiin. Vanha dieseli haisee. No niin. Laturit pois, se pyörii siinä itsekseen ja sitten mennään tonne hyttiin kokeilemaan. Otetaan nää pyörät auki, tarkoitus olisi saada se liikkeelle nyt. Ahmo haisee pahalta. Hyvä. Kia ei ole ihan tulilinjalla, jos se siitä lähtee liikkumaan itsekseen. Yleensä se ei kyllä näin paljon jännitä, että laittaa liikkeelle. Nyt on vähän semmonen, että nyt kun mä menen tänne hyttiin, niin konetta ei saa pysähtymään mitenkään. Muuta kuin tulemalla pois hytistä. Ja se voi olla, että täältä tullaan vielä aika vauhdilla pois. No niin. Näyttö on vielä laittamatta kiinni. Miten se tossa? Miten se, jos mä laitan virrat päälle? Miten käy? Otan kuormaajasta virrat pois. Noin. Nyt ei oo vielä, järjestelmässä ei oo virta päällä, mutta täällä mittarit heräs henkiin. Jos mä otan käsijarrun pois. Ei liiku. Hyvä. Se on hyvä tieto. Jos mä laitan ohjausjärjestelmän virrat päälle. Ei liiku. Jos mä otan käsijarrun pois. Ei liiku. Kappas vaan. Se on hyvä juttu, ettei me liikuta itseksi. Kokeillaan. Jos laitetaan ajosuunta päälle, niin miten meille käy? En minä uskalla sillä aloittaa. Kaikista riskialteen liike. Kokeillaan ensin virran kierrosten säätöä. Mä otan sieltä kaikki aikaviiveet pois. Mä taputtelin tän jo valmiiksi, että se 5 sekuntia pitää kierroksia päällä, jos ne laitetaan. Ei me semmosia haluta. Kokeillaan. Aha. Taisi käydä nyt niin, että... Joo. Mulla on maapiuha irti tuolta koneesta. Tai boksi alta. Pitää ne käydä se kytkemässä kiinni ja katsomassa millekään venttiille ei meinaa mene virtaa. Paitsi tarkkasilmäisimmät huomaa, että eri kuormaa ja kuvassa. Ei oo punaisesta koneesta tuo kuva. Mähän voin kokeilla nää kuormaajan liikkeet. Oi, kauhistus.
Jotain tapahtuu. Jotain tapahtuu, mutta mikä ei kuitenkaan liiku. No toisaalta mulla kierroksia on niin vähän, että mä en oikein uskallaisi yrittää. Kyllä, täällä liikkuu. Yes. Joo. Syy minkä takia ajolle ei mennyt virtaa, niin pistoke oli irti kelasta. Näinkin yksinkertainen juttu. Mutta sen takia, että tämä niin sanotun Hirschmannin liittimen keskellä, kun on tuo ruuvi, jonka pitäisi kiinni, niin se kierreinsertti on lähtenyt tuolta kelan keskeltä irti. Ja se on meillä tuossa ruuvin päässä. Niin. Se korkkas sieltä. No, tulepas nyt pois. Siinä. Elikkä uutta kelaa tarvitaan. Joo, että saadaan se kunnolla pysymään siellä. No, tuo nyt on onneksi tuossa pumpun kyljessä oleva ihan perus setoppi-venttiili, niin minä luulen, että minulta jopa löytyy täältä vähän käytettyjä ja hyviä keloja äkkiseltään. Niin. Oi, ihan uusia. Pakasta vedettyjä lattialla lojuneita, niin 24 volttia 1 amperi, se on justiinsa se mitä me tarvitaan. No niin, taas hytissä. Nythän se lähtikin se ajosuunta toimimaan. Äkkiseltään katoin tuosta näytöstä, että virta menee molemmille puolille. Ja me jatketaan testejä. Konetta en ole vielä uskaltaa liikuttaa kertaakaan, elikkä kokeillaan varovasti nyt ensi alkuun. Siellä no niin, siellä menee ryömintäventtiille koko ajan virtaa. Niin kuin se pitäisikin pitää kone paikallaan, niin jos mä otan nyt seisontajarrun pois, niin ei liikuttu. Hyvä. Kokeillaanpa pitää jarru vielä päällä. Kierrosten säädössä on jotain epätarkkuutta, se on niinku suurin piirtein sinne vaan säätää niitä. Jos mä nyt vähän näpäytän kuormaa, niin tämähän toimii. Nousee. Laskee. Hyvä. Rotaattori toimii. Toiseen suuntaan toimii. Tällainen niinku perusliikkeet. Vasen kahva. Hytin pitäisi kääntyä. Joo, niin kääntyy. Yes. Tämä on jatke sisään. Joo, siellä onkin liina estämässä sitä. Eipä vedetäkään ulos sitä. No niin, sitten mulla on tossa kahvan vieressä tää kallistusvipu, niin siitä pitäisi vasemmalle kääntää, niin hytti kallistuu, kyllä. Toiseen suuntaan hytti kallistuu toiseen suuntaan. Eteen taakse, niin hytin pitäisi nousta. Hytti nousee ja hytti laskee. Vautsi. Mutta nyt se ajo, elikkä suunta päälle, niin me ei vielä liikuttu mihinkään, se oli hyvä juttu. Nyt kun mä kahvasta lähden työntämään, niin miten meidän käy? Aha. Jaa, siellä kuormaja liikkuu koko ajan. No sehän meidän pitää naputella pois käytöstä. Me otetaan me otetaan ajotieto-boksille sisään. Tää nyt on vähän tämmöstä tyylysää ajo N niin kuin network. Otetaan se runko-ohjaimelta, venttiilin nimeltä ajo. Nyt on ajotieto sisällä ja me laitetaan kääntö sillä tavalla, että silloin kun ajo on päällä, niin silloin ei käännetä, ja sitten nosto laitetaan sillä tavalla, kun ajo on päällä, niin silloin ei nosteta. Näin. No niin, kokeillaan nyt. Ajo päälle. Kierrokset meni automaattisesti. Mä haluan nähdä koko ajan mitä virtoja tänne menee. Nyt mä alan kahvasta työntämään.
mitään ei vielä tapahdu. Virta pienenee ryömintäventtiilillä, joka tarkoittaa, että kohta meidän pitäisi lähteä liikkumaan. Oi! Mehän liikutaan. Liikutaan kyllä väärään suuntaan, se on helppo muuttaa. Ja me liikutaan muuten aina samaan suuntaan. No niin, tietenkin kun... Oho! Ja toinen suunta onkin näköjään tämmönen, että se valuu sinne päin. Mutta tämä kuulkaas toimii tämä kone. Joo, varmaan kuukausi ehti vierähtää tuossa ennen kuin pääsin tätä konetta nyt ensimmäisten testikäyttöjen jälkeen testaamaan ja säätänyt sitä ja kytkenyt ja letkuja vaiheltiin. Todella. Lisättiin vähän kuristusta, laippaa ja kaikenlaista semmoista pikkuhommaa aika paljon, mitä pitää tehdä, kun kone on ollut varmaan, veikkaisin ehkä 10 vuotta käyttämättömänä. Kyllä siinä tekemistä riittää. Eikä siitä vieläkään nyt ihan mettäkuntoon saatu. Kourassa jokainen sylinteri vuotaa. Ne pitää ainakin vaihtaa ja paineet on pikkusen hakusessa. Mutta toisaalta kaikki mitä sähköjen osalta pystytään tekemään, niin ne on nyt niin kuin yritetty tehdä. Ja kyllä siitä toimiva kone tuli. Senhän oikeastaan voi saattaa nyt käyntiin. Sammutusvaijeria se tänne tosiaan kaipaa. Tuossa on ainut paikka, missä saadaan nyt kone sammutettua. Hytistä ei meinaa nähdä mitään ulos. Kahvat vaihtuneen, emme-kahvat vaihdettiin kokonaan, niin nyt mä tein tämmöisen, että no tossa on oikeassa kahvassa ei ole mitään erityistä nosto, rotaattori, koura auki kiinni, kouran muut toiminnot löytyy nappuloista. Tänne laitoin suunnanvalintakytkime, josta valitaan nyt eteen tai taaksepäin. Ja kun tästä on suunta valittuna, niin koneella ajo muuttuu tähän kahvalle. Alkuperäisessäkin järjestelmässä se siinä eme-kahvalla oli se ajo, että koneella ajetaan nyt eteenpäin ja taaksepäin. Ja konetta ohjataan vasemmalle oikealle. Se on siinä nyt, kun ajo on päällä. Täältä puolelta taas, tässä peukalolla nyt ei ole mitään, koska tää on tämmönen liukupuomi, eli tämä jatke, niin se on tässä eteen ja taakse liikkeellä, niin kuin se aikaisemmissakin kahvoissa on ollut. Kääntö on tuossa normaalisti hytin kääntö. Sitten tuosta löytyy pikkunen vipu, jossa on 2 akselia eteen taakse, vasen oikein, niin siinä on nyt koko ajan tuo hytin kallistus. Vanha valmetti kun tämä on, niin tässä ei mitään autoleveleitä silloin aikoinaan ollutkaan. Kyllä mulla mielessä kävi, että tähän aika helpolla vaivalla saisi tehtyä niin kuin autoleveloin, niin pitäisi vaan laittaa tasapainoanturi tuonne väylään ja ottaa siitä tiedot, niin se olisi niin kuin tehtävissä. Mutta kun ei mulla nyt tähän hätään ole tasapainoantureita hyllyssä, niin saadaan kone eteenpäin, kun jätetään semmonen vain optioksi sitten tähän. Mutta olisi kyllä mehukasta tehdä tuo. Tosi hyvä tuli siihen. Laittaisi vaikka näytölle nappula, että laitetaan autoleveli päälle, niin tohon nappulaan ei tarvitse sen jälkeen koskea ollenkaan. Harrasten valmettikuskille kyllä meinaa olla vähän vaikeaa tällä ajella. Tuossa hydrostaatissakin on vielä säädöt vähän pielessä, että on hyvin kuminauhamainen hyökkäävä tämä ajo. Edestakaisin kiikkuu tuossa, kun kahvalla ajelee ja samaan aikaan kun ohjaa ja yrittää kallistusta käyttää, että hytti pysyy suorassa, niin kyllä se vähän vaikealta tuntuu tuossa mettässä käydä. Vielä kun tuota rinnettä lähtee menemään ja kun ei ole tottunut koneeseen, miten tämä kallistelee, niin kyllä tuntuu vähän niin jotenkin kiikkerään tuntuu, sitä pelkää, mutta harvoinpa näitäkään koneita kaatuu mettään, että on kyllähän se niinku, kyllä aika pahaan paikkaan tämän saa ajaa ennen kuin kone oikeasti kaatuu. Tai ainakin minä luotan visusti siihen, että se vain tuntuu minusta pahalta. Kokeillaan käynnistää kone. Näyttö on vielä täällä niin kuin ihan irtonaisena ja nippusiteet on napsuttelematta ja piuhat niputtamatta ja täällä on rojua lattia täynnä, mutta voidaan käydä kaikki liikkeet nyt lävitte tästä vielä. Katso miten tää toimii. Käynnistyy ihan hyvin. Ja virra päälle noin. Niin kierrostenkin ohjaus on tuosta ohjausjärjestelmän kautta. Se on tosiaan hydraulisylinteri, joka ohjaa työkierrokset, niin heti kun mä kosken mihin tahansa liikkeeseen, näin, työkierrokset lähti päälle. Ja nyt kone toimii.
Sieltä se nousee. Puomissa on yllättävän vähän voimaa. Tuossa mitattiin paineita, niin kyllä siellä pikkuset vajaat paineet on. Pitää alkaa vähän selvittämään, että minkä takia. Mikä varo on liian löysällä tai mikä hukkaa paineet, mutta kyllä tää niinku toimii ihan näin. Mutta jos mulla nyt koura on tuolla kaukana ja mä yritän nostaa puomia, niin se oli vielä jakso nostaa, mutta jos laitan ihan tonne kauas, niin meinaa olla vaikeuksia. Kuinka pitkä tää puomi on? Jaksaako nyt nostaa? Ei jaksakaan enää nostaa kouraa ylöspäin. Ihan hitaasti menee. Tää odottaa näin. Nyt se lähti nousemaan, eli hyvin hitaasti se nostaa paineita. Eikä nytkään oikein jaksa. Mä en tiedä, onko tää normaalia koneelle, pitäisikö sen jaksaa. Kyllähän se hyvä olisi, jos se jaksaisi puun nostaa. Sitten tossa on tosiaan kallistukset. Näkyyköhän kamerassa, jos mä tätä nyt kallistelee vasemmalle. Wow! Oikealle. Taakse. Varsin mukavasti tää kallistelee tää hytti tässä. Ja sitten kun laitetaan tosta ajo päälle noin, niin nyt kahvasta kun mä lähden, niin heti lähtee liikkeelle. Kuten huomaatte, niin pieni nykäisy kahvasta, niin kone lähtee jo varsin kovalla vauhdilla liikkeelle. Jota tietenkään sen ei pitäisi tehdä. Se on hydrostaatin säätämistä se. Mutta mä voin kahvaa käännellä, mä voin ohjata tätä. Kyllähän tää pelittää. Toisessa kädessä on sitten hytin kääntö. Mulla on nyt ovi auki, mä en viitti ihan hirveästi käännellä tätä. Se ottaa tonne konepeittoon kiinni ja äänikin on kauhea mekkala. Ei tää, kuten sanottua aikaisemminkin tuossa, niin ei tää nyt vielä ihan mettäkelpoinen ole tämä kone. Sahassa katkaisu ei riitä, mä luulen, että sahan moottori on väliä ja entinen. Ei auttanut kuristaa laipan ulostuloa ollenkaan, että puree puuhun, mutta sit se vaan hyytyy pois. Mutta koura toimii kyllä tässä nyt. Otetaan ajo pois päältä ja koura auki kiinni. Näin. Tiltti ylös hyvin toimii. Tiltti alas. Joo, saha toimii tämmösenä. Noin ja syöttörullat pyörii. Joo. Sammutetaan kone tähän. Tähän. Noin. Antaa se olla siinä, niin kuuluu ainakin paremmin. Niin kuin näkee, niin näähän täällä valuu itseksensä nää. Tuo sylinteri vuotaa, tämä vuotaa tiivisteestä, terien sylinteri sisällä vuotaa, taitaa tuo takaterän sylinterikin vuosi, jopa mittapyörä ulospainava sylinteri, sekin vuotaa. Tää on kun on suihkulähde tää koura. Mittapyörä otettiin kokonaan pois, koska mittaanturi oli sökö. Pituusmitta ei toiminut. Paksuusmitta on täällä, pikkusen pilkottaa anturi. Niin rullista tulee paksuusmitta, molemmilla rullilla on omat anturinsa, niistä toinen oli sökö. Sitten Lokmaksin erikoisuus on, että tää yläterähän on tämmönen liikkuva, joka säätelee nyt puristusvoimaa. Niin siellä on tuolla piilossa anturi, ihan perinteinen induktioanturi, sekin oli sökö, sekin vaihdettiin. Mutta nyt se tuntuu pelittävän ihan hyvin. Se haistelee tosiaan puristusvoimaa ja anturin perusteella se osaa pitää, että ei puristeta liian kovaa puuta, ettei se karsintavoima tukehdu. Sahaan laitettiin kuristin tonne sisään. Letkuja uusittiin muutamia. Rotaattorille tuli uutta letkua. Joo, tilttisylinderikin näyttää vuotava. Rotaattori ei enää vuoda, vaikka se märkä se onkin. Joo. Siinä missä harmi, ettei kunnolla päästy mettään tätä ajamaan, kyllähän tämmöisellä olisi ilo kokeilla tätä kunnolla. Jarrutkaan ei muuten koneessa toimi sitten. Se vaatii vähän isompaa remppaa. Venttiilit toimi hyvin, kuorma ja tottelee kahvoja todella hyvin, että kyllä sitä hyvä kone tulee, mutta kyllä se vähän niin kuin harmittaa, että ei saatu sillä niin kuin täydelliseksi mettäkuntoon sitä, että ei pysty tuolla hakkaamaan ja testailemaan ihan kunnolla. Niin vaatii vähän vielä tekemistä, mutta siihen nähden, että kone on seissyt ties kuinka kauan paikallaan käyttämättömänä, niin kyllä nyt ensimmäiset puut tällä koneella kaadettiin moneen vuoteen, että
Kyllä sitten vielä toimiva peli tulee. Näihin puheisiin minä pistän koneen kulkemaan kotiin päin ja kyllä siitä vielä peli saadaan. Pistäkää peukkua ja kommentteja videoihin, jos tykkäätte. Seuraavaan kertaan. Moro!